Onko se älytänyt? Nyt me ollaan täällä hallilla tekemään tällainen fiilistelytreeni. Nyt me lähdetään lentokentälle. Nyt me tosiaan pakattiin auto. Kyllä. Ja nyt me lähdetään kohti lentokenttää. Niin, nyt ollaan saavuttu kentälle. Jee! Täällä on meidän tiimi. Meidän Aisla Koivunen otti passin. Aisla, miten näin pääsi käymään? No, ei nyt tullut muistamaan. Meillä on nyt check in. Sitten lähetetään matkalaukut pois ja toivotaan, että saadaan ne takaisin. Me käydään nyt etsimässä meidän portti, kun nyt me kaikki päästiin tuolta turvatarkastuksesta läpi kahvilla. Täällä on jengiä. Ulla, mitkä on fiilikset? Oikeesti istunko? Joo. Mä en tiedä. Moi. Moi. Miten menee? Mitä Linnu. Moi. No niin, sun piti kuvata se. Kello on 15.39. Eli meidän lento lähtee 1:30 päästä. Juhu! Täällä on positiivisella mielellä, kun Annikalla on synttynyt. Jännittääkö lento? Ei. Jännittää tosi paljon. Mä pelottaan. Ei oikeesti jännittää. Ei oikeesti. Se on niin vitsistä. Ai ei oikeesti. Jännittääkö lento? Ei yhtään. Tosi paljon. Jalat tutisee. Jännittääkö lento? Ei. Ei. Ei muakaan. Nyt me päästään koneeseen. Juhu! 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 Kaksi miestä tuolta. Sano juhu! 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 Me päästiin koneeseen. Nyt me noustiin. Nyt tulee tietysti kaikki ympäri. Nyt matkamme on virallisesti alkanut. Nyt me jo laskeudutaan. Matka meni todella nopeasti peloten. Janna, missä me ollaan? No mehän ollaan Oslossa. Nyt meidän matkaa minne? Bussille. Ai, meidän hakee siis laukut ja sit mennään bussille. Mä muistutin vaan äsken. Ah, no niin. Toivottavasti ne ovat perillä. Niin, toivotaan. Nyt me odotetaan laukkuja. Löydettiin meidän bussi. Aika mieletöntä. Sä oot ammattilainen. Lähden kaksi kerroksisessa bussissa. Kaunis Oslo. Saavuttiin hotelliin parkkipaikalle. Siinä huoneeseen on hyvät oltavat. Näytetäänkö me teidän myös silahtuneita? Tässä on meidän vessa, missä on ikkuna. Okei, valmentajat on paikalla. Lähdettiin nyt kävellään. Kello on nyt kohta 7 Norjan aikaa. Tuossa pystyy leikkaamaan leipää itse. Ota niin, sen kokoinen pala kuin haluat. Täällä on käyty nyt sitten kaikki läpi, ollaan menty ihan sopii. Oli ne, oli ne. Super! Super Mario! Joo. Onks hyvän makunen? Ei. Joka päivä ruokaa. Miltä maistuu? En oo vielä ensi kerran maistuu. Kettä. Siellä tekee niin pitkiä. Mä nukuiko. Mitä nyt tapahtuu? Iltapalis. Muutama minuutti myöhässä. Nyt me ollaan noin valmistauduttu kohti huomista päivää ja pakattu tavarat ja tää. Meillä oli siis ongelmia meidän huoneessa, niin tuli vähän... Saatiin 3 tuuletinta windy season. Hyvää yötä! Juhu! Kello on nyt tasan 8. Ja nyt me mennään me aamu palalle mennään. Nyt ollaan me syömässä. Huomenta. MP Aukola. No tämmösiä makeita croissantteja nyt sitten
Onneksi täällä on hyviä hedelmiä. Niin, täällä on hyviä hedelmiä. Mukkeen kautta saatiin pakattua. Nyt kello on 9.15. Me mennään Y Queens hallille. Yhteisreedit Y Queens Incredible kanssa. Hyvä. Nyt me lähdettiin kävelemään. Tänne me tultiin. Tää on aika hieno. Wow. Golden. Tää on sairaan korkea. Hyvin jännittävää. Nyt voi tehdä treeni valmiiksi itse. La Bomba pääsee täälläkin vauhtiin. Tämmösiä norjalaisia lihaksia. Tää on aika hyödyllinen. What are the feelings right now? Okay. Feeling really good. Excited for European. Yes. Yeah. We're really excited for European. Yeah. It's gonna be really amazing. Really good. Excited to see you guys. Wow. Treeni on ohi. Yeah. Tehdään nyt syödään. Syödään nyt. Mitä otettiin? Pullaa. Pullaa otettiin. They are our childhood crushes. Yeah. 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 Me ollaan nyt syöty täällä yhdessä ja juteltu kaikesta. Haastattelee meitä. Toivottavasti tulee For You Page. Oikeesti. Mitä tää kysyy? Ne kysyy kaikkea, että... Siellä Ode tekee TikTokia norjalaisten kanssa. Let's go! Meni sairaan hyvin, noissa se olisi osattu. Joo, me vaan näytettiin kerran. Me näytettiin kerran liikettä, ne oli ihan mukaan. Hei, Odessa! Moi. Haluatko kertoa, mitä me tapahtuu? Me lähdetään joku kauppaan tai hotellille. Nyt me mennään kauppaan. Kauppaan! Kauppaan. Näytän sun karkkimaku. Ei ole mitään vielä, mä otin tän. Täällä on vasta näitä. Mä en ota kauheesti näitä. Sairaan hyvä. Ai sinä näytä sun karkkimakuun. No, Armille. Siskon karkkimakuun, Maiju. Nice. Esittele sun ostot. Iste Fersken makussa. Smoothie, banana, jorgo, peria, kurpa. Käytiin kaupassa. Nyt me lähdetään pois hotellille takas odottaa, että meidän bussi tulee 3 tunnin päästä. Friends help friends. Tää on tässä välipala hetki täällä hotellin aulossa. Täällä chillaillaan. Saadaan uudet huoneet. Yeah. Tai se eka matkustetaan 1,5 tuntia bussilla. Mm. Onko se 1,5 tuntia? On. Mut ihana, että se sama bussi, se on hieno. Niin, se on viileä. Joo, on. Mennään. Nyt me lähdetään Oslofjordiin. Juhu! Mä ei vastaa enää. Juhu! Kiva. Päästiin bussiin. Kuka on järkyttävä? Ei mitään, meillä ei ole mikään kiire. Terveisiä isälle vlogiin, kun sanoit, että katsoit Oden vlogiin 3 kertaa sen SM-vlogiinkin. Niin varmaan katsot. Terveisiä. Mikä Lars Saarinen. Ihana paikka. Pitkä tunneli. Melkein 2 kilsaa. 1820 metriä. 100 jos henki lähtee, niin... Nyt ollaan kohta perillä.
Täällä on kultasia joka paikassa, kultasta. Suomi. Täältä näyttää maisemat meidän huoneesta. Nää syömään tai hakee ruokaa tai jotain. Joo, ja sitten me mennään, mikä se oli se, mihin me mennään sitten? Cultural exchange. Sain tämmösen Tigers. Sitten mä sain tällaisen. Wow. Tän mä sain, tän mä vaihoin kyllä siihen hienoon jug-paitaan. Mut mä vaihoin kaksi paitaa. Mä sain tämmösen. Hieno. It's a hole. I got this. Hold it. This one comes first. And oh, do you have 24. Then the winter open 2024. Wow. Nyt me saadaan ruokaa. Moi, kattokaa, mä sain paita tällasen. Mun VL-paita peiti. Se oli sit, sai sen paita oli silleen. Meillä on iltapalaveri 2 minuutin päässä. Täällä ei näy kyllä yhtään ketään, paitsi Valta. Mä haluanko sit tässä kastua kuitenkin, kun mä nousen, niin mä haluan, että se on mikä treesi. Ja se kestää 10 asti, ymmärtääksemme se on. Niin lähdetään käymään kyläkaupassa ja sinne menee bussi, joka lähtee. Now we are in a big city. Mutta joo, tänään on siis perjantai, huomenna on semifinaalit. Ja tänään niin kun fiilistellään tulevaa ja nautitaan yhdessä olosta. Ja ja vikoista päivistä. Joo, ja tehdään lettejä ja syödään. Ja tässä on tää kisapaita, näiden kisojen paita. Jotkut on ostanut sen jo. Jep, täällä on Suomikin. Mä en tiedä missä se on, mutta tossa on kyllä. Tää on hieno paikka. Tultiin johonkin tällaiseen kauppakeskukseen ilmeisesti. Nyt me mennään ruokakauppaan. Tai etsitään se ensin. Mitä sä ostit? Mä ostin jääkahvia, sitten banaaneita, jääteitä ja ranskalaisia. Mitä nyt tapahtuu? No me mennään pois tuolta. Joo. Okei. Okay. Turvallisesti ja vaarallisesti. Heippa. Me mennään hakemaan ruokaa. Eli tässä on meidän majoitus. Tässä on me huomenna. Me ollaan ylimmässä kerroksessa ja tuolla on jotain ihmisiä. Ja, niin kuin, tänään täällä on alkanut nää kisat. No. Tää on legitimainen. On tämmönen menetelmä, että mulla on lippu. Teillä on liput. Mulla ei ole. Että täällä ei saa ruokaa, jos ei sulla tällaista. On se vaikka reveal. On itkevää. This is how we are treated here as a vegetarian. Meillä on ollut nyt hiljainen tunti täällä. Ja nyt me vähän siivottiin meidän asuntoa täällä. Me aloitettiin tekemään kisakaupauksia. Meillä on siis kaksi huolta, niin sitten tulee pompula alhaalle.
Me tehtiin lettejä tuolla äsken ja nyt on meidän vuoro lähteä katsomaan kisapaikkaa. Kertokaa fiilikset. Nyt on hyvät fiilikset. Nyt on upea fiilis. 6. Nice. Ihan sikakiesa. Herra! Mutta pettelee tekee täällä kisakampaus. Joo, tästä tosi hyvä. Trust the process! We will trust the process for sure. Meillä on täällä askarteluhetki täällä parvekkeella. Joo, pyykkipoikia. Pyykkipoikia, take what you need. Mitä on oikea? Riisiä ja veggies. Ja tuossa on myös jotain kastiketta. On hyvä. Mene tolea. Mulla oli sulla aikaisemmin se. Meillä on salaatti. Hyvä, mennään. Mä en vielä tiiä. Me mennään parkkihalliin. Tää on Gucci-poppa. Täällä on tämmönen rituaalitanssi menossa ennen Euroopan mestaruuskisoja. Täällä parkkihallissa on tämmönen kerrotetä temppikirjeitä. Mä näytän miltä täällä näyttää. 1, 2, 3. Täällä ollaan niinku... Täällä ei oikein sellaisia yleistiloja, niin tää parkkihalli on oikein kelpo. Ja sitten sinne kirjoitetaan oma nimi ja sitten kirjoitetaan, että millainen tyyppi se on. Niin. Tunnistatteko, että minkä seuran jäsen Lotta on? Äänestäkää kommenteissa. Eli moi, meillä on täällä siis menossa iltapalaveri. Joo. Odessa heräsi äsken. Mikä me saatiin nyt tämmöset? Meillä on niin kuin hyvät apajat. Kello on nyt 11:30 ja nyt me tehtiin viimeiset letit ja syötiin iltapalo. Ja nyt me lähdetään nukkumaan, koska huomenna on semifinaalipäivä. Se on mun teiltä. Ansa laittaa pyykkipoja meidän naapureille. Hyvää yötä. Matching. Huomenna semifinaali. Aita!